skandaali siellä sitten, jos niin kuin... Suomen itsenäisyyspäivän kunniaksi myös Roomassa Kolosseum valaistaan sinivalkoisin värein. Suomalainen tutkimus on parhaimmillaan räväkkää. Suomalainen koulutus on omaan ajatteluun kannustava. Suomalainen tutkimus on hyvin monipuolista ja kansainvälisesti vaikuttavaa. Suomi on paras paikka vauvoille syntymään. Suomalainen tutkimus on uteliasta ja uutteraa. Suomi on mukava maa elää. Suomi on sun mielikuvituksen tuotetta. Suomi on kansainvälinen. Presidentti Sauli Niinistö on hiljattain tavannut muun muassa Venäjän presidentti Vladimir Putinin, Kiinan presidentti Xi Jinpingin ja Yhdysvaltain presidentti Donald Trumpin. Suomi on vihreä. Suomi on filosofien kannalta hieno maa.